Oh. Oha. Tää on yhden. Noustiin sun takaan ääni. No you don't. Käännyt just kun kuuluu ääni reload, sieltä. Reload. One enemy remaining. Ota se pyssy, se on sun takana, se on sun takana. Toustia sun takana! Mikä? Sieltä se tulee. Aa, oh, se onkin toi. Mä ajattelin, että sä sanoit... Se oli kans tyyppi, se oli kans tyyppi. Last player standing. Tyyppi. Siis kun toi... joru, se on vihu. Ei, mutta se oli meidän omaa. Eikö se on jorun ääni kuulu sieltä? Jorun ääni kuulu sieltä longilta. Se niinku oli tos, no, tos välikös. No se oli tos välikös, kun sä katsoit sen spikeen, niin silloin se oli sun takana. Se oli niinku tuolla, tos välissä tuolla longissa. Se oli hyvin confusing. Joo, sä et kuuntele niitä ääniä. No loose ends. That's a good spot. Apua! Tulossa. Siellä oli neljä. Many enemies see. Spike down. See. Watch out. One enemy remaining. Reloading. There can only be one Phoenix. Gotta go. I'm coming for you. Ostaa jotain. Pakko olla ostaa, mutta että mä saan aseen. Mä oon mitä ostaa varmaan Vandaa, koska tää on... pääseekö me tästä pois? No nyt on vittu sale aaluks, siellä ei oo ketään. Jep, se on ihan hiljainen. Planted. Missä ne on niin, kun et on? Vittu! Mitä toi Breach nyt tekee? En mä tiedä. Disconnectoskohan se? Jep. Joo. Mä suojelee sille. Kuoletkohan se siihen kohtaan? Eh. Oho. Ei, se oikeesti. En kuole, sit mä kuolin. Mitäkään meidän kannattaa ostaa? Vittu se spawnas tälle roundille vielä. Mä en saa noin hyviä ostoksia. Sää slidesia oli itseasiassa. Tää on eniten mitä mä voin nostaa. Joka pelissä on semmonen, joka disconnectaa niinku minun. Jep, joka kerta. Aina on yksi tämmönen tyyppi ja sitten ei voi tietää. No vittu, ei sitten. Mutta aina on joku. Niinku miksi pelaa mitään peliä, kun aina kaikille tulee kaikkea. Pitäis pelaa vaan 5-stökkiä. No ei, kun silloin aina kaikille tulee kaikkea. Spike planted. Niin, mutta jos pelaisi niin omalla porukalla. No niin, mutta sit vihallaisia, onks se sit kivaa? Ihan sama kenen, niin kummaa puolella. Tuntuu, et meillä ei ole usein. Niin joo. Vittu, mulla just pingas. Mut siis jep, oikeesti vittu joka kerta.
Sä, no aina tulee jotain, vittu. No ei voi aina vittu tulla. Aina on joku, jolla tulee. Mä en edes muista, milloin viikossa mä pelaan pelin, milloin joku meidän Teams ei olisi disconnectannut. New tactics, keep it fresh, yeah? Keep it fresh, yeah. Mä oon tappanut ketään, mä oon tappanut yhden. Oh my god. Mä ulti, ei, kaksi tappoa. Get some out of here. Go, go, go! You want to play? Let's play. Mustaa sieltä. Miksi sä kurkkasit? Sä tiesit se ultas. Miksi sä kurkkaat? Miksi sä teet näin? Yes, mä sain sen. Okay. Miksi tää menee tänne? En käsitä. Sä vielä tiesit se ultaa. Me ei pidä kurkkaa ikinä. Me voidaan vaan pitää näitä kulmia. You tried to be a hero. Great job. Ei oo meidän homma pussaa. Mä voin ulttaa. Haluatko joku jotain? Teillä on vähän. That works. They are so dead. Oisit sä tosti halunnut ton I'll return. Kultiorpilusta. Decoy. Onko mullakin on? Voitte jättää se kyllä jää siihen. Voitte käyttää se. Niin kuin nyt kun se on ulti, niin voi antaa mennä. Niin menee ehkä alle tai sitten tulee vielä. B. Spike down A. Okei, onkin A. Sä olit ite A vai sä huusit B? Sorry. Se meni A, se teki joku... Vaihtumaan. Ei se oo siellä enää. Joo, B. Uff. Vittu, pois tieltä, Joru! Mä ajattelin, mutta on vittu tielle. Mä joudun piikkaa ja mennä pois. Haluatko joku teistä aseen? Tässä on teillä ase. Okei, otan se. Itse asiassa haluat sä tän niin poistaa itselleni guardiani, koska mä en... Decoy. A gift. My ult's not ready. In we go. Ai saatana. Se. Fake teleport. Get out of my way. You're done. One enemy remaining. Nice. Your love it wildy. Fake teleport. Tää voi. Mä kuulin vielä sen tuolla. Mun mielestä sekin kuuli. Se päätti. Katsoa jonnekin muualle. Niin me toi Joru kuulostaa. Otetaan kuolenkohan mä tähän. Mä kun light shield.
Toi vitu neoni aina hyppää tuotto, toi vitu vauhdissa, vitu rasittavaa. Katsotaan, mä heitän tän tänne. Tulee sit Joru siihen tielle. Sillä oli oppi. Tää voi Truus juosta, kun Toastin asui edes. B taitaa olla. Joo, on. Spike planted. Cutting through. Vittu Joru. Ne on jo saitin. Se leijetti. Oh my god, toi pelasti. Ota vaan, ota vaan. Sä kuulet Joru, kun se tulee. Miksi tää Joru ei suojaa? Tää Joru ei suojaa ikinä. Vasemmalla. Pelaaks tää niinku Spotify päällä vai niinku? What's the point? Trust me, they will make mistakes. When they do, take advantage. I'm out of here. Nyt mä saan nää oppii. En saa itseasiassa edes asetta. Katsotaan, jos mä saan enempää. Jos mä saan vielä ton. That's a good spot. Se on siis tyhjä. Who's next? Sen suti saatana reikä. No se. Spike down B. B. Mä tapoin sinne kolme jo ja Spikein kanssa. Rusomaa ei tarvi katsoa. Tää on saitilla. Siinä on Spike. Ei tarvi katsoa sitäkään. Hyvää. Hyvää työtä. Olikohan tää nyt vittu Toastinina se? Toivottavasti ei. No, se tarvii sen se enemmän kanssa. Niin. No, kato, mitä tappaa enemmän kanssa. Jos tää on sun, niin mä en tiedä lähteä. Voi kikels. Voin taas katsoa tämän. Bonne chance, mes amis. Tää vaikuttaa hiljaiselta. Täällä. Juokit sä äsken Toastin? Okei, sit se oli joku toinen. Go away. Back off. Jep. Mä arvoin, että jonkun mä kuulin. Tuo kaksi jäljellä. Tapa se. Plantaa. Spike planted. Täällä on keskmidis joku tyyppi lurkkaamassa. Hoi! I'm pissed! Arvaa ne on. Last player standing. Phoenix oli tuolla. Taas mä saan sen. Ei ketuu sinne. Fast, please. One enemy remaining. Clutch. Hi, fight's not over, you know. Saa ostettu. Ei vittu, mä menin mun sielit. Varmaan se osui mun mukaan niin hyvin.
Laitan sit taas sen tyhjäksi, mit on taas 4 vaan. Joo. A gift. Nyt mitään. Focus now. Ruusu voi ostaa sulle aseen. Sä voit ostaa sieltä. Mä voin ostaa sulle aseen. Nopee. No ei enää, ei varmaan. Mm. A. Eiku B lääni. Lähti A:lle. Oh my god, se oli ehtinyt on. No, oh fuck. Joo, ne plänttää. You want to play? Let's play. Fuck. Kuolenkohan mä tää? Spike planted. En. Last player standing. Oi vittu, miksi toi meni tonne C:lle taistelemaan edes? Last round before the switch. Spend everything. Don't be cheap. Saa ruusu kaikki abilit. Et Oh. Mitään mitään enää. Ostaa vaikka Odin, jos haluut. En mä. That's a good spot. No, sullahan sikan turhaa rahaa. Tyhjä. Se. Come on, let's go. What you guys see? Double's dead. Spike play. Toi ihan tuo kunnu. Se ne onkin on siellä. Laisati light shieldit. Nice! Mä voin ostaa 800 pelkkää ammoa. Hyvä. On erittäin hyvä. Niin me ollaan attackers. Mihin me mennään? Ei meillä mitään kiire mennäkään, kun meitä on 4. Ja meillä on shieldit. Me kannattaa ottaa mahdollisimman monta näitä taisteluita. Ja jos ne on hölmöä, niin ne pussaa. No voi vittu, se on mua pää. En mahtanut mitään. Te olette melkein jäädä tähän. Takaa tulee jetti. Nice. Tää hirveä jitteri tää hiiri. Se on varmaan ihan sikakoa. Tärisee käsi ihan vitusti. Jep. Tääkö vitu Parkinsons? One enemy remaining. Fake teleport. Miks se feikkas? Se on palsi. No nyt se ei pääse enää pois tässä, jos se kattoo tän. 30 seconds left. No ehkä se feikkas, että se luulee, että se laittaa saittiin. Nähänkin mulle. Feikkaa, se on tää siellä. Se on niinku... Mä sanoin, uskoisin. Ten seconds left. Oho. Oi. Oliko? Se tuli.
Ilmeisesti teleportti. Jekka, don't get stabbed. Bad way to go. No, mut se oli ihan hyvä yritys kuitenkin. Oli ihan hyvä yritys. Ei olenkaan avannut. Ei sit ruusu tarvi pussia minnekään. Älä tuu tänne. Voitko katsoa ehkä midi tai toisen puolelle. Vittu toisit halus tuo tästä. Hyppäskö joku? Ei, se oli toi. Tulee tää takaa. Lights out. Taken out. Nyt kun te olette pitänyt vähän ääntä sieltä, niin voin päästä tänne C:lle ihan, ihan vapaasti. Jep. Siellä on aika paljon jengiä. Joo, mä juoksen täältä pois. Vittu, en päässy. Spike down, C. On vaikea kulma toustin, kun sä et voi pitää sitä karakea tällaisella. Mulla on ADHD. Älä puhu samaan aikaan. Se on oikein, kun karakeessa oli tyyppi. Tiedä, mä kuulin sen. Last player standing. Ois tottanut ruusu sen pommin vaan. Mä ehtinyt. Onko? Meillä on osto. Tänään vaan pitää, että meillä jää 4v3. Pitää saada sama 4v3 tilanne. No ei spawn, niin no ei sinne. Jotkut kulmat vaan pitäkää. Voitte miettiä, että tää on vähän niinku, että me puolustetaan mut. Me puolustetaan meidän spawnia. Tässä sen, niin mä katon tähän. Cutting through. Vittu joru. Embarrassing. Fake teleport. Enemy spotted B. Decoy. Älä 50 sekunnin kohdalla vähän pussailee. Katon sit koko ajan vaan taakkepäin, et mä en sit näe yhtään mitään. Olet vaikka vähän minimoppia välillä. A tyhjä. Jos oot nopea, niin A on tyhjä. 30 seconds left. Kyllä, hävin. No nyt se, et sä enää niin onkin on sieltäkään. Joo. Last player standing. Spike down A. 10 seconds left. No. Heaven is the chamber. Eikö se taisi kuolla? Siinä on ase, siinä on ase. Ase, ase. No se on Marseli. No, niin. Mitä merkitystä? This is crazy. It feels like we've been doing this forever. Anyone else feel like that? Just me? Okay. Kohtaus tulee. Miksi? Voitko tulla tähän laittaa vallin? Jompikumpi teistä. Siis mä pääsin tuonne vapaasti. Ihan tuohon aukkoon, että mä pääsen tuohon kurkkaamaan vapaasti, kiitos. Mihin? Vittu, mä ei tarvi laittaa aliamäistä. No en mä vittu tiedä, jos sä sanot, että tuohon aukkoon. Tässä on kaksi aukkoa. Ano.
Silleen, että mä pääsen katsoa ton longin. Mihin muuhun aukko salmakka meen katsomaan? No en mä tiedä, miten sä haluut sen sieltä, että sä voit mennä katsomaan. Enemy spotted, B. Silleen mä pääsen sen yli, että mä kurkkaan vähän niin vasemmalta sen oikein. Fake teleport. Ai, et sä ois päässyt niinku sen toiselle puolelle. Kyllä. Okei. Okay. No, I couldn't know. Kattokaa minimappia, me jurvehti ulttaan, jos se näkee onko. Time to jump. Aha. 30 seconds left. Ruu, sä oot vähän myöhäis kaikkialta. Joko sä oot... Keskity ruusu noihin tyyppejä. Noit trinket ei sun muita, niin ei tarvi välittää. Varinkaan kävele siihen. No offense. Se oli automaattia. Jep, sä teet sitä. Älä tee enää sitä. Sä aina jäät kattelemaan niitä aseita, trinkettejä, ei tarvitse. Katsotaan paljon, sillä on se. Sillä on 2100, sillä ei ultiin. Sitten voin kurkkaa tän vapaasti, sillä ei jorulloa. Mennäänks alle? Mulle säkki. Who will I spot first? Säkkiä. Who's next? Jetti tulee vissiin midistä. Ei ta... No okei, okay, joku... Mä oon joku kattoo. Mitä vittua? Mä ammuin sen myös joissakin, kun mä olin sokee. Tässä on ulti... Tässä on ulti... Mä en ollu vaan ite valmiin. Joke's over! Se oli siellä, Phoenix. Täällä on vielä Neo jossain kanssa. Toivottavasti jäädä vaan kattoo tätä ultia, Toastina. No sen ultia, mistä te tulee takaisin. Siinähän oli se tulipallo siinä. Mä en nähnyt sitä. Ok, se oli kiireä meesi taas. Joo, mä en nähnyt sitä. Vittu, se tulee tuolta kanssa tuolta. Pänttä. Nopee! Zero voisi ottaa ton. No se ei ota sitä. Tän minä otan sen. Tän molen. Mulla on oppirahat. Onkohan niillä oppirahat? Ei oo, mut sillä on ultirahat. No tää on saattaa olla. Gossi. Ehkä toi flashää mulle. Mitä se sanoo? You want to play? Let's play. Mä olin nopeempi, mä asuin ohi. Miks te kurkkaa tota? Spike down A. Kuka kuoli siihen? Ai se Joru. Mennäänkö tota B:lle? En mä tiedä mihin mennään. Kärkä jääkö siihen? Joo, sun pitää katsoa saitille. Sun pitää katsoa saitille. Se on niin monta kulmaa. Ja katso vaikka sinne puolelle. Last player standing. Kellä? Pääyritys. Kirja. Missä on kirja? Tai en mä tiedä mitä on näin. Ne on niin tossa niinku... On selässä. Se on niinku... Ei selässä vaan tossa niinku sellantio. Remember, stay out of fire. Aika aina, että hän voi tehdä niinku tuo. Joo. Se on tämmönen niinku, en mä tiiä. Se on niinku tuoksia. Se on niinku tuoksia. Vähän niinku.
Siellä on ehkä ne siis tunnit. Ottakaa Spike, mutta pelakaa rauhallisesti. Mä menen katsoa ton. Joo, me jäädään tänne kykkimään taas tähän portaan. Joo. Mä en tiedä, kannattaako teidän kaikki jättää, koska yksi katsoo suoraan, niin se toika katsoo sen kulman, niin se ei enää tee mitään muuta kuin varmista. Ja. Anto, juoksi tänne. Se lähti juoksi tänne. Meillä on tuolla tuota jätti sieltä. Enemy A! Mitä vattelua? Tää pikki. Loppi. Joku on siellä, jolla on joku vähän suurempi asema. Kuulan kuka, että se latailee tuolla. Mennäkin, miten se ampuu. Vai vaihtaako se vaan asetta? Ehkä. Pitäisikö meidän mennä alla? Mistä meillä on tapot? B-ltä. B-ltä. Mä tiedän, mistä se tulee. Jos sut laittaa seinä, mä saan tästä ulti. Ok. 30 seconds left. Tuut nopee, koska mä tarjon tän ormin. Et sä ehdi ruusei. Kiitos. Heti kun tän lasken. Nyt sä voit juosta. Laita mulle seinä. Spike down, C. Hyvä ryys. Joo. Tää oli se seinä silleen just silleen vähän, no huonosti, se meni silleen vinoon. Joo, mä katoin liian maahan. Pidät vaan tän. Vittu ne sai opin, no toi on kiinni toi C nytten. Ota vaan ruusu toi orbi. Haluutko opin? Aaksu oppi? Tai siis mä voin ostaa opin. Aila, osta vaan normit, osta ihan normit vaan. Ei me tarvita. Let's go. That works. Decoy. Get out of my way. I'll handle this. Kattokaa minimappia, kun Joru lähti pulttaa. Oi. Tappakaa se. Miten vitussa? Mä en niinku ymmärrä, mitä tää vitu... Bella oli ne on... B-llä ei kans Joru. Uskallankohan mennä sitten? Tuo Phoenix. Okei. Spike down A. Joke's over! You're dead! Ei kuulu askeli mun luona. Onks tää vapaa? Tää on vapaa. Last player standing. No silloin oppi, se on spawnis. Hei, loppukudit! Oho. Ei, vois pitää muutenkin osu C3-4. I don't care if there are 5 of them or 50 of them. Let's go. Mulla on tää ulti, mä voisin käyttää se jossain vaiheessa. Joo, mulla käy. Mutta mä en kyllä usko. Jääkö sinne orbi vai? Ei, mä voin ottaa se. A gift. Enemy spotted mid. Come on, let's go! Don't get up. Hey, aina päähän. Oho, ruus, sulla on paljon tappoja. Mä en tiedä, mihin mä meen. Se on tosi huono paikka, sun ammut voi ampua oikealta. Joo. Ja sä et ole valmistautunut vasemmalle myöskään. No niin, siellä on ainakin joku. Voit lähteä kääntymään midiin. Midistä on kuollut joku.
siellä on joku. Älä osata lattialle. Mene takaisin, siellä on joku tyyppi. Sä voit sua ulti, mutta mene tappaa se vaan. Sulla on ulti. Onko se takana enää joru? Ei täällä, taas spawnissa. Jossain täällä se oli, en tiedä enää. Ihan liian myötä. Mene sinne, juokset vaan sinne. Jossain sun oikealla takana. Laita teet pommi. No, ok. Mene sit sinne. Spike down B. Se ampui sen klooninkin vielä. I got the spike. Ei. Ei. Aika hyvä. Ruusus, eikö se kuule, missä se ääni tulee? En kuulu. Nyt en oikeasti kuulu. What the heck? Ja tilaa niillä on vitusti rahaa. Haluatko tosta jotain? Yeah. Burbulan? Niin kuin laita ääniä kovemmalle. Mulla on nyt ihan nollasta. No, mullakin on vaan yksi. Se on ihan sama. In we go. Decoy. Time to jump. I'll handle this. Here. Here. Spike down A. Missä sut ammuttiin? No siitä mihin se joru meni. Mä en osunut siihen. Last player standing. Kato siihen, me kuoltiin vierekkäin kauniin. Thanks for playing. Defenders win. No, mä sain mun deitit tehtyä. Eikö se nyt huono peli ollut? Ei. On huono peli, koska meillä ei ole tarpeeksi ihmisiä. Mutta reportaan sen.